Illan Kalpa Kärpät European Trophy -ottelu päättyi jatkoajan ja rangaistuslaukauskisan jälkeen Kärppien voittoon maalein 4-3. Otetaan Kärppien päävalmentaja Hannu Araviran kommentit illan pelistä. No kyllä vähän luiskahdettiin niin kuin siihen ottelun voittoon tuossa, että kiitos entisen pelaajani pelikans ajoilta Lauri Lahatelta, käsittämätön blackoutti siinä, että sitten hyvä, aika rohkeasti vetästiin maalivahti pois, vaikka ei ollut kiekko alueella vielä. Ja se nousuva käyrä, mikä mun mielestä meillä oli tuossa ottelussa, niin jonkinnäköinen palkinto saatiin sitten tuossa niissä 6-4 maaleissa. Että kyllä me oltiin pitkään selkeästi alakynnessä, niin kuin oltiin ensimmäisessäkin pelissä Kalpaa vastaan. Että Kalpa pelaa juonikasta liikkuvaa peliä hemmetimoisella itseluottamuksella, että ei ole helppo vastustaja. Ja 5 erää puolusti meidät vielä nollillekin. Viides rankkari ratkaisu meillä European Trophyssa kertoo pikkusen kyllä sarjan tasaisuudesta ja ollut todella loistavia valmistavia pelejä. Tämä oli meidän viimeinen peli ja tuloksellisesti vähän nouseva käyrä, että kahteen voittoon päätettiin kuitenkin. Meillä on yksi peli enää jäljellä ja se on Luleja vastaan harjoituspeli, ihan normaali harjoituspeli. Ei me ihan vielä valmiita sarjaa olla, se täytyy myöntää, mutta onneksi on tässä nyt pari viikkoa aikaa ja nyt se hiontavaihe vasta alkaa. Kiitos. Kiitos. Sitten Kalpan päävalmentaja Tuomas Tuokkola, miten kommentoit peliä? Yhdy Eleriseen, että niin kuin Hannu puhui paljon totta. No meidän kannalta peli, niin mun mielestä ei ihan peli alussa oltu niin kuin parhaimmillaan, mutta ehdottomasti niin noustiin sen pelin sisällä niin kuin paremmin. Sitten ennen tätä viimeistä tapahtumaa, niin se viimeinen 4 minuuttia ennen sitä, niin se aikalisen jälkeen niin pelattiin kyllä yhtä parasta jääkiekkoa johtoasemassa, mitä ollaan pystytty tänä vuonna pelaamaan. Mutta sitten tapahtui jotakin ja ne ei kuulu niin kuin tähän projektiin. Ja en nähnyt toki kunnolla, että mitä siellä tapahtui, mutta joka tapauksessa Kärpät teki 2 hienoa YV-maalia ja siihen me sitten otettiin tasaisista peleistä se kolmas rankkutappio meille, että paljon pelissä oli hyvää, että me mennään tästä eteenpäin, otetaan tästä oppia, mitä opiksi otettavissa, mutta täytyy nyt kyllä mainita se, että jos ajatellaan, että Kärppiä vastaan ollaan 2 peliä pelattu, niin oli hyvä vastustajakin tänään, että kyllä niin kuin tilasta ja ajasta ja mahdollisuudesta piti tapella niin kuin koko ajan ja niistä tapeltiin. Ja lopputulos on meille surullinen, mutta otetaan tästä oppi, mitä otettavissa, lähdetään viikonlopuksi Ruotsiin vielä pelaamaan 2 peliä. Kiitos. Onko valmentajille kysymyksiä? Voidaan lopettaa. Kiitos.